Kupmy sobie naprawdę na wysokiej stawce i saldo stoi. Dobra. Buduj tutaj. Dużo pomarańczowych dzisiaj widać chyba, nie? Ośmiorniczka po dwa. Cztery x. Okej, to już jest ponad 200 x. Jeszcze jakby tutaj eskalował mnożnik, to już by było w ogóle git. Jest! Ile? Razy 3, dobrze! Jest! Czekałem na taki bonus. Czekałem na taki bonus, zajebiście. Ile to będzie? Ile to kuźwa będzie? 22 k! BUM! Siedzi! Siedzi! Siedzi i gramy dalej tutaj. To jest gamblel. Mennä gamblel. Etsi varmaan menetä sinne per turpa. No niin, kato, 2225 euroa ja no, vittu kun he lähtee. Oho! Ei vittu! Mitä vittu? Ei jumalauta! Mitä vittu? Ei vittu! Wilson! Ei vittu! Tätä minä olen puhunut, että tätä pitää gamblel. Doubler. Aika ylhäällä on nämä jutut. Nääkin pitäisi olla pikkusen alempana, että on vähän parempi sauma tuohon. No. Niin saatte nyt loppua siihen vai? Hyi saatana. Toi on sulla aika ällättävä. Senkin kaljajuoppo kännilleen tee töitä. No juuri näin. Samaa mieltä, jos mulle sanoit. Aijaa, sä oot pelaamalla superia 30. Hyi saatana. Kato, supercrafter, nyt tähän meillä on vaikka ja mitä. Expander, nyt alkaa olla vähän enemmän tätä sydämiä. Okei. Okay. Pistäis vielä jotain noita erikoismuumioita tonne, niin rupee vähän tapahtumaan. Et lopu nyt. Et varmasti lopu. Nyt pitää saada joku jonnekin. Aha! Mut tää ei oo supercrabber, mut tää on kuitenkin crabber. Tää varmaan tekee jotain. Niin, niin. Ihan mitä vaan erikoiskuvaa nyt. Ihan minne vaan. Anna vaan. Ai jaa. Expander auki niitä klonereita ja noit ylhäältä. Me saatiin muuten molemmat. Me muuten saatiin molemmat. Niin, niin, sä vähän kloonailit. Tota, joo, joo. Meillä on tota, niin, niin, meillä on tuo 4700 taulussa. Ihan mikä vaan, minne vaan. No pari, no 6700, aivan. Ei tää nyt niin kauhean vaikea peli oo. Näin saatana, hyvä meidän tiimi. No 10 000 x, no otetaan nyt toi. Ei noita nyt kuitenkaan ihan joka kimpassa tule. Ei, hemmetti. Tää oli hieno. Tämähän on paras peli ikinä. No niin. Sillä lailla. Quickspinistä 10 000 x. Ja pikkusen vielä tippii päälle. 639 päälle. Ai, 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 ai. Ai, ai, kun tuntuu hyvälle. Tää oli ihana. Terminating hit. Se vähän näyttikin silleen, että nyt rupeaa muuten olemaan vähän tota erikoissymbolia pikkusen reilummin ruudussa. Näin, no nyt on vähän heppitanassa. 13 keilaa. Joo, joo. Olihan toi apulainen. Alkuun enemmän kuin 3 niitä pörriäisiä tonne. Noni, laitetaan pyörimään. Onhan se karka, saatana. Karka keskelle. Nyt jotain hyvää. Jotain hyvää. Anna jotain. Kivaa. No, ainakin hyvä kohta. Jätä siihen. Hyi helvetti. Aivan minimipörreistä. Eihän noin paskaa voi olla. Miksi tää on aina tätä saatana hienoa humppaa? Nyt sitten. Nyt korvaa virheensä. Joo, se muuten rupeaa vähän korvaa virhettä. Lähtö oli mennä sitten niin, niin oksennut ripuli, että hyi helvetti. Mut nyt. Piippappen. Nyt. Juuri näin. Ja sinne vaan. Toi muuten saattaa olla jonkunnäköinen manilainen toi.
No niin, niin. Ei se lähtökään aina kaikki kaikessa. Sinne väleihin vaan piippaan nyt. Muutama piip, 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 piip. Ei haitanut toikaan muuten. Niin. Niin, niin. Se alkaa olla muuten tonnin per vatulointi. Ei toikaan varmaan haittaa. Mä luulen, että tässä ei yksikään pimppari enää varsinaisesti voittoa pienemmä. No johan just tässä meni. Se oli eka pimppari ja moido. No joo, joo. Siellä olisi vielä vähän rundin jäljellä. Ai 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 ai, se oli, no se on samantyylinen tonni huitteella. Joo. Ykköskiekko. Kling. Ei haitannu. Ykköskiekko on nyt mihin vaan. Ihan mihin vaan. Otetaan pari raharundia tähän. Ihan paska. Niin. Niin niin. Kaks keilaa, sit viimeisellä vielä. Pistä kliimaksi. Eka. On, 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 on. Trrr, saatana. Eihän tää nyt niin kauhean vaikea peli oo. Katellaan. Toi muuten kilkuttaa hetken aikaa. Tää oli yksi parhaimpia pimppareita, mitä on saanut. Toi olihan se napsaatana. Sori, että meni vähän pitkään tossa ennen kuin tuli toi pimppari alas. Joutui vähän vatkaamaan. Olihan muuten varovainen rundi. Niin, niin sä maksat yhdellä kierroksella totta. Joo, joo, sä maksat ton 4600. 12 000. Niin. Niin. Onhan se kai 10. Boost level 4. Ollaan liian syvällä, joudutaan kerryttää uudelleen. Oli hyvä, hyvä meidän tiimi. Hyvä saatana. Näin näitä vedetä. Toi muuten boostaa. Our profit is disappearing. Does he read this chat at all? What's up, Svarte Petter? I do, man. Well, it ain't no Pearl Harbor, Karen, true. Bro. Oh. What are we gonna split here? Ooh. Is that really super good? Maybe. Holy shit! Holy what are you doing, Waffle? Why do I see him only myself? Holy moly. No, did he remove me as well, Waffle? We have a freaking clip here and he's removing me. Why? Waffle. Imagine the max win and I'm not even here. I can't claim it. Holy shice. I don't even know if it is a highlight, but it was pretty funny. I guess it is. Flash, is that you? Yeah, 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 what's up, man? I got tired of Axl Rose. Started a slot stream. Waffle, why are you looking at names in chat now? Guys, he's after you, don't write anything about him. Holy moly, what a win.